No, mikä se oli? Niin. Ahlapuro, tervetuloa taas tänne. Kiitos. Tekemisen meininki päällä. Iloa ja hauskaa kuivaa kakkua. Kuivaa kakkua? No niin. No mutta tehdään kuivaa kakkua. Sä lupasit rikkoa ne varmuuden vuoksi ne munat tohon, niin mä mittaan jauhoja. Jauhoja. Ups, toi on nyt tossa mun tiellä, että mä kaadas sit 5 desiä. Nää on ihan vehnäjauhoja. Sä kerroit hauskan jutun tuossa äsken, kun jutet 3, kun mä laiton. Mä ainakin, toivon mukaan mä 4. Mä rikon 3 munaa ainakin. 4. ja 5. Joo. Joo. Niin kerroit, että sä oot aikoinaan tehnyt kuivakakkuja. Joo, viime vuosisadalla kotissa. Joo, mut kerro se. Musta se oli niin hauskaa. No, en mä tiedä, mitä hauskaa siinä, mutta mä laitoin tämmöseen vuokaan, niin mä laitoin sinne kaurallisia, eli kaurajuutaleita. Niin joo, sinne, joo. Miksi sitä sanotaanko? Leivityksenä. Leivityksenä, joo. Että se helpommin irtoisi sieltä. Joo. Eikö se tarkoitus on sillä on? Joo, ja sitten, mutta mitäs kakkuu sä teit? Sä voisit mitata nyt ton leivinjauheen ja vaniljasokeri, molempi 2,5 teelusikkaa, ja mä laitan 2 desiä sokeria sinne. Nyt tuli vähän naftit. Tuliko? Tuli. 2,5, joo. Jos haluaa olla tarkka, niin sit se voi niinku tällai sormella pyyhkiä. Tehdään näin, ahaa. Joo, mutta joo. Mä luulen, että tää menee ihan näin hyvin. Niin, mitä kuivakakku? Sitten me tehdään... Se oli ihan tavallinen normaali kuivakakku, mikäli mä enää muistan niin kauaksi, niin pitkälle taaksepäin. Mutta se nyt oli, mä joskus innostuin tekemään, silloin tykkäsin kakuista hirveästi. Niin. Mutta en mä nyt enää nykyään niin hirveästi paljon syö sitä, mutta... Mutta hauska kakkuja tehdä. Verestää nyt kakkumuistoja. No ja nyt on. Nyt sä voit laittaa vaikka ne munat tänne. Kaada vaan, kippaa vaan kaikki. Ja sitten ton appelsiinimehun ja ton ruokakerman. Se voi olla tuommoista 5% tai 10% ihan maitoakin. Ja kerros, miten sä teit sen kakun silloin? No en mä ihan näin hienosti niin teen. No, tietysti kananmunat ja siellä mulla oli oliko mulla leiviauta tai mitä siellä? No vaikeeta kysyä, en minä muista. Mutta kun me tehtiin niin nyt niin, että me sekoitettiin vaan kuivat aineet keskenään. Niin. Ja sä sanoit, että sä vatkasit silloin. Mä vatkasin ne kananmunat ensiksi niin jonkin verran, vähän sen. Ja sitten mä laitoin ne. Ja totta kai siis sekoitin sitten kuivat aineet ja kananmunat keskenään. Entäs sen rasvan? Nyt mä meinasin unohtaa rasvan, hyvä kun tuli. Joo. Niin siitähän on näistä tässä kuivakakun tekemisessä on monta tapaa, että voi tehdä, niin kuin näin, me tehdään tämä kaikki yksinkertaisin, eli kuivat aineet ensin kaikki sekaisin ja sitten siihen lisätään kaikki muut. Just, joo. Mulla taisi olla vielä yksinkertaisempi. Oliko? Tapa. No mä luulen, että ei mulla ollut näin paljon tässä herkkuja mukana. Mulla oli vähemmän aineita tässä. Mutta kun monethan tekee sillä lailla, että vatkaa ensiksi margariinin, pehmeän margariinin tai voin ja sokerin ja sitten lisää yksitellen siihen kananmunia. Et sä et sillä lailla tehnyt. En muistaakseni. Siitä oli pitkä aika. Todellakaan minä en muista. Minusta oli hauska, että sä olit tehnyt kuivakakkua. Mä oon tehnyt joskus. Joo. Ja nyt me tehdään tiikerikakku, koska monet ihmettelivät, että miten ne raidat saadaan sinne. Tiedätkö sä, miten ne saadaan? En. Joo. Kato, aina oppii uutta. Nyt mä opin sen, joo. Joo. Otetaan 1/3 taikinaa tuohon. Tulikohan siihen 3. Sä saat sekoittaa vaikka siihen sitten tuon kaakaojauheen joukkoon. Tämä kokonaisuudessa. Joo, siinä on 3 ruokalusikallista. Ja tosiaan tässä on nyt tämä leivitetty, hoideltu ja leivitetty kakkuvuoka, tämmöinen 2 litran vuoka, niin sitten sä kerroit käyttäneesi kaurahiutaleita. Kaurahiutaleita, joo, kyllä. Siihen voi sitten käyttää muutakin, että se voi olla esimerkiksi... Siinä kai mitä vaan korppujauhoja. Korppujauhoja, ruiskorppujauhoja, pähkinää. Joo, varmasti joo. Joo. Sitten laitetaan se tänne. Nyt laitetaan tämä kerros. Eli siitä tulee se tiikerin raita. Joo. Sitten vähän vielä apsi. Onnistui vähän tossa. Onko se yleensä yksi raita vaan siellä? Niitä voit... Joo, mutta niin. Sitten siinä on semmoinen jippo, mitä tehdään. Sitä vähän lusikalla tökitään ja sitten viedään uuniin 175. Pyöritäks vähän sitä vuokaa? Joo. 175 asteeseen ja kakku on hyvä laittaa sinne alakasoon, niin sitten se nousee tasaisesti. Tämmöisen kestää kypsyä aika kauan, vähän vuoan materiaalista ja tuosta
sitä kiinni, että onko siinä reikä torvi tuossa keskellä. Niistä, joo. Mä muistan, mäkin kokeilin sitä, olisiko ollut hammastikulla minua kokeilin, että onko se tattuu siihen taikinaan vielä, jos tattuu se jo kypsä. Mä oon mestarileipoja kuljuskakusta. Mutta kato, sitten voi tehdä näin, että vähän tehdään tämmöstä, niin se tekee niitä raitoja. Ja nyt sitten viedään uuniin. Ja sit sä saat tämän. Maista, oliko hyvä taikina? Mun nyt on hyvä. Täällä samalla pohjalla voisitte tehdä suklaakakkuu, rusinakakkuu. Sinne niin kuin laittaa kaiken näköistä erilaista joukkoon, niin aina tulee niin kuin erilainen kakku. Kaikkea voi kokeilla, jos saa jonkun syömään. Niin, joo. No nyt tuli kuitenkin tiikerikakku. Joo, viedään uuni. Selvä. Ossi, kumpaa sä haluat nyt tätä, suklaakakkuu tai rusinakakkuu? Rusinakakku. Rusinakakku, joo. Kiitos. Ja mä huomasin, että me puhuttiin muuten molemmat kuivakakusta. Niin me tehtiin. Joo, se oli 50-luvulla ja vielä 60-luvullakin musta kuivakakku. Mutta siis nykyään puhutaan kahvikakkuun. Aivan. Joo, että jos joku ei huomannut, että miten ne kuivasti tähän. Ei ole kuivaa, tämä on ihanan mehevää. Maistappa vaikka. Ei tämä mitään kuivaa. Niin. Tämä on mehevä, niin kuin sanoin. Ihana mehevä kahvikakku. Niin, otamme kahvit päälle. Kyllä. Namaskis.